Tammoin telkka löyty. Katsotaan, jos me laitetaan siihen sähköä. Niin mitä täällä tapahtuu? Vai tapahtuuko täällä yhtään mitään? Kyllä se sytty päälle. Miksei tää lähde käyntiin? Toi hiipu toi valo tosta. Mikähän mahtaa olla? Syttyy tolleen himmeesti. Onko se normaalia? Miksi ei täällä näy mitään? Onko tämäkin? Hetkinen. Tää näkyy tälleen vitun heikosti tää kuva. Ei oo... Hirveesti ei oo kirkkaisuutta. Onks tää nyt vittu? Onks tää konkkavikane? Saatana. Miks tää näkyy? Tää päivittyy näin vitu hitaasti. Onks tää saatana paneeli paskana? Paneelivikasethan on useasti ollut sellaisia, että ne menee just tolleen, niin tää mikään hipasu paskaus, saatana. Pistetään kiinnittää. Tää kyllä lähtee sille oudosti käyntiin. Voisko tää vittu olla? Voisko tää yksinkertaisesti olla vaan konkkavamma? Ei oo, kyllä täällä on jotain hämärää. Mutta tää levii tälleen ihmeellisesti hitaasti tää kuva tähän. En tiedä vittu, vähän outo on kyllä. Tosi oudon näköinen on. Täytyy tutkia, olisiko toi saatana... Voisiko tää olla konkkavikainen yksilö? Vähän tulee semmonenkin juttu mieleen. Mulla on ollut yksi semmonen saatanan paneelivammainen laite. Just tällainen. Mikä oli? Se oli kyllä paneelirikki. Se oli yhdestä kulmasta saanut pusun. Tääkin on heitetty aika lujaa sinne roskikselle, mutta siellä oli sellainen vika, että se päivittyi just tolleen hitaasti. Katsotaan, saadaanko me siitä mikään. Meillä oli jossain, mun mielestä meillä oli jossain Samsungi. No nyt meillä alkaa noit Samsungeja jolle. Noit varmaan pitäisi olla keräämään talteen, mistä niitä nyt vastaavaa sattuu tulemaan näihin kuviin.